Lähdin tekemään tämmöistä hiukan erityyppistä opinnäytetyötä kuin perinteinen Word-dokumentti. Ja idea mulla oli tästä oikeastaan jo joku aika sitten, kun mietin, että voisiko sen opinnäytetyön tehdä hiukan eri tavalla kuin ihan perinteisesti kirjoittamalla. Ja tuossa toukokuulla juttelin sitten mun opinnäytetyön ohjaajan Tapani Pöykön kanssa. Ja Tapani kannatti myös sitä, että voisi kokeilla jotain vähän muuta. Ja yhdessä siinä pohdittiin, että nettisivu voisi olla semmoinen hyvä vaihtoehto. Me mietin myös muita vaihtoehtoja, esimerkiksi blogia, mutta nettisivulle pystyy kätevästi sit jakamaan tätä opinnäytetyötä erinäköisiin osiin. No sitten soittelin tuonne AOKK:lle, eli OPE-korkealle, ja kyselin, että olisiko tämmöinen mahdollista ja saisiko se kannatusta. Ja sain sieltä ihan positiivista palautetta ja lähdin sitten tekemään tätä sivustoa. Ja tännehän pystyy tosi kätevästi liittämään näitä videoita ja kuvia. Ja sitten pystyy laittamaan linkkejä eri puolille, eli lähteet ja lisätietoa, niin pystyy lukijat sitten kätevästi sieltä hakemaan. Eli mä toivotan teille oikein mieluisia lukuhetkiä tämän opinnäytetyön parissa.